kaanissa. Tässä näkee nyt taas miten koira on stressassa. Hirveä ressi toisella. Tää rasittaa koiria niin hirveästi. Ei tää mikä hassunkin ole. Joo, hyvä harrastuskaveri tämmöisesti. Tää nyt tästä kanta päästä. Laukka on kokenut. Se tietää. Sen verran nyt oli varmaan jännitystä sillä päällä siinä. Siinä on nyt niin paljon rassuttua. Se oli koko ajan varuilla, mutta se on hyväksytty. Se on jotain pieniä eleitä tekee, mutta siinä ei ole pelkoa. No, pitää luokka päästä viisiin. Mitä on taskussa? Hyvä tahtoinen luokka päästä avulla. Tämä on erittäin hyvä tahtoinen. Sitten tämä kovuus, miten se epämiellyttäviä asioita muistaa ja antaa niitä vaikuttaa. Se toi haalari tynnäri-yhdistelmänä, siinä on erikoiskokemus. Sehän katsotaan koko testin läpi. Se just sopivasti muistaa ja sopivasti vaikuttaa. Se on hieman. Ja se on sananmuotona semmoinen, moni karsastaa sitä. Se on kaikista helpoin koe. Ja siinä saa kaikista parhaan suhteen rakennettu. Se on miellyttämisen ja helppo suhteen. Ja sitten tämä temperamentti. Ei katsota niitä nopeita jalkoja, vaan lähinnä mielikuvitusta. Ne on koiran huomiokyky, tarkkaavaisuus ja mitä se näihin muuttuviin tilanteisiin. Et siihen liittyy kyllä sit väistäminen. No kyllä tää vilkas on. Just. Ei ollut erittäin vilkas. Siinä tulee se yllätys. Tää viikonloppu on suurin osa erittäin vilkkaita. Ja sitten hermot, se on ihan tämän päivän nyt ihan normaalit hermot, eli jos siinä on hieman rauhoittaa. Tarkoittaa sitä, että se vähän jossain vaiheessa jotain ravistaa pois. Ei kerää niitä repuja. Ja sitten vaaleanpunainen paperi tässä ei näe. Sitten tuo taisteluhalu käyttää leukoja lihaksiaan. Taistella jotakin todellista tai luulevaa uhkaa vastaan. Ja jostakin johonkin menee kaikki sieltä. Samaan piikkiin, niin se on +2. Ihan hyvästi. Ai ei, siellä leikkiä. Tuo puolustushalu. Siinä katsotaan haluja, ei kykyjä. Niin se on +3. Tuina se on. Siis tämä on semmoinen tilanne, jota ei voida koskaan saada oikein, koska se omistajan pelko. Koira ei voi ottaa sitä todesta. Ja sitten tulee tämä terävyys, miten se itsensä puolustaa. Se on seinästä, kytketty tuo ja sitä uhataan. Niin se on +3. Kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäystä. Ja se tarkoittaa sitä, että se protestoi siihen, että täällä nyt ihan tuo miettikää. Mutta että se tilanne on ohi, niin se on oma hertainen itsensä. Ja sehän siinä se loppukaretti ja sitten se tärkeä. Ja sitten on vielä tuo toimintakyky, miten koira tarkoituksenmukaisesti itsenäisesti menetään radalla. Se pystyy pelkonsa hillitsemään. Pelkoa aina on, mitä pitää olla. Se pitää olla hallinnassa, että se pystyy siihen pelosta huolimatta toimimaan. Ja muuten oikealla tavalla erikoiskokemus kelkkari pimehuone. Siinä kelkalla siinä on uutta. Ihmisen mielestä se on naurettava tuo kelkka, niin koiralla se on hirveä. Ja sitten pimehuone. Siinä ei ole uutta, se on vaan se pimeys.
se toi kelkka meni, jossain se uhka meni paljon paremmasti kuin pimeä. Mutta se selvitti kyllä senkin, että kyllä se on kohtuullinen toiminta. No miinuksia ei tullut yhtään, kaikki plussapisteitä ja nyt on 174 kappaletta, että kannattaa viedä koiran kotiin. Kiitos. Se on oikein kiva oto. Ja se on vielä hyvä. Kiitos. Eikä sen kanssa ei kannata tarvitse odottaa mitään ikäviä yllätyksiä. Et se ei